Mä oon Kaisa Mertz, mä oon Älletam Restaurantsilla ravintolatoimenjohtajana. Älletam Restaurants on ravintola-alan yritys. Meidän alaisuudessa on 3 eri yritystä ja meillä on kaiken kaikkiaan 6 ravintolaa ja 7 avautumassa ihan kohta. Pro-konttori ollaan käytetty niin kauan kuin mä muistan, eli ainakin vuodesta 2017 alkaen. Meillä on rantalaiselta ihan kokonaisvaltainen kirjanpitopalvelupaketti, eli on pääkirjanpito ja sen lisäksi sitten kaikilla yksiköillä on omat yhteyshenkilöt ja reskontra ja palkanmaksu ja konsultointia käytetään myös. Rantalainen on iso talo, jota myöten siellä on tosi paljon asiantuntijuutta. Ja mä oon kokenut Pro-konttorin käytön aina tosi helpoksi ja mutkattomaksi, että en ole mikään digiajan nuori, mutta silti olen oppinut ja osannut sitä aina käyttää. Että en ole varsinaisesti siihen muistaakseni ainakaan mitään sen kummempaa niin kuin opetusta tai perehdystä saanut, että ihan tekemällä oppinut. Ja helppo, looginen ymmärtää ja tukea saa tuesta. Meilläkin on Pro-konttor käytössä, että on pienemmän yrityksen malli ja isomman yrityksen malli, jossa on vähän erilaiset palvelut ja molemmissa toimii ja on tosi riittävät ja ovat sitten myös totta kai muokattavissa, jos muutoksia vaaditaan. Oman kokemuksen perusteella niin kyllä suosittelisin. Pro-konttorista ehkä parasta on se, että kaikki on yhdessä paikassa, kaikki tieto. Eli sieltä löytyy laskut, sieltä saa raportteja, sieltä löytyy palkat yhdellä kirjautumisella.